Karisma on vakuuttavuutta, uskottavuutta ja vaikutusvaltaa. Karismaa tarvitsevat vaikuttajat, johtajat, myyjät, kouluttajat ja konsultit. Karismalla saat myös haluamasi työpaikan. Karisma on täysin kehitettävissä oleva ominaisuus siinä, missä mikä tahansa muukin taito. Se on paljon enemmän kuin pelkkä esiintymistaito. Jotta ihmiset uskoisivat sinuun ja sanomaasi, tarvitset karismaa. Karisma muodostuu 8 pääluokasta ja 30 ominaisuudesta. Kaikki kehitettävissäsi olevia. Läsnäolo. Ihmiset kokevat minun huomioivan heidät 100%. Innoitus. Tärkeinä pitämäni asiat ja ajatukset tarttuvat muihin. Viestintä. Ymmärrän muita ja minua ymmärretään. Olemus. Tarjon haluamani viestit vastaanottajien kaikilla aisteilla. Itsetunto. Minulla on totuudenmukainen ja myönteinen kuva arvostani, mahdollisuuksistani ja rajoitteistani. Tunneäly. Minulla on kyky tunnistaa tunteet, niiden merkitys ja käyttää niitä hyödyksi. Rohkeus. Pystyn toimimaan, vaikka pelottaa tai olen poissa hallinta-alueeltani. Aitous. Minut koetaan ehdaksi ja roolittomaksi minuksi. Autamme sinua ja organisaatiotasi kehittämään vakuuttavuuttanne monella eri tavalla. Karisman täyteiset puheenvuorot, karisman intensiivikoulutukset, karismaprofiloinnit sekä tietysti kirjani Karisma 30 keinoa parantaa henkilökohtaista vaikuttavuutta. Katso tarkemmin CXOn kotisivuilta, miten me voimme auttaa sinua tai organisaatiotasi vakuuttavuuttenne kasvattamisessa.